Finish in 30 seconds. Pysäköidä. To park. Minä pysäköin. I park. Sinä pysäköit. You park. Hän pysäköi. He, she parks. Me pysäköimme. We park. Te pysäköitte. You park. He pysäköivät. They park. Finish in 30 seconds. Pysäköidä. To park. Minä pysäköin. I park. Sinä pysäköit. You park. Hän pysäköi. He, she parks. Me pysäköimme. We park. Te pysäköitte. You park. He pysäköivät. They park.